in the fist, I swing, I don't miss shot, i Mr. Uh, with eight inches locked up in the zip I uh, do time and take it to the top, tongue twister lyrics sizzle hot so when I spit my tongue blister catch me with your sister head down getting brains while I be cruising down on the vista uh, it's the way I spit that straight fissure off so I keep talking like this, uh, yes, it's that Mac, don't hold back my flow terve. Rakentelin tähän tällaisen demoympäristön, johon mä toin mun auton kojettaulun mittaristoineen ja nyt mun tarkoitus olisi kertoa teille vähän tästä Lesvais eli vähemmän johtojen järjestelmästä. Ennen kuin aloitan sen enempää, niin näytän tässä yhden kuvan, josta tämä projekti lähti liikkeelle. Tässä kuvassa näkyy sitten noin kaksi kolmasosaa yhden auton sähköjohdosta, eikä edes kaikki vaan osa siitä, mitä nuo johtoniput pitävät oikeasti sisällään. No niin, mikäli nyt olette tointunut tuosta kuvajärkötyksestä, niin tässä on Lesfars MCU, eli Master Control Unit. Kyseisen yksikön tehtävänä on valvoa noiden hallintalaitteiden taustalla olevien kytkimien tilaa ja välittää se tieto eteenpäin muille Lesfars-moduleille. Kytkentä on helppo. Kytkimen toinen pää viedään aina maihin ja toinen sisään sieltä kohtaa, missä tuolla piirilvolla on kyseistä kytkintä vastaava teksti. Mulla on tässä nyt tällainen kuuden kytkimen testipaketti, painonappe, eli jos tuo keltainen nappi tuossa olisi vaikka jarrovalon kytkin. niin toinen niistä kytkimen pinneistä viedään maihin ja toinen tulee täältä sisään siitä kohtaa, missä tuolla ruuviliittimellä lukee preek ja ruuvataan kiinni. Sitten katsotaan esimerkiksi sitä ajovalojen parkin kytkin sieltä viksestä tai onko se sitten taulussa, niin sieltä mikä pinni... Mistä pinneistä tulee tieto, toinen maihin ja toinen täältä sisään siitä kohtaa, missä lukee parkkia, ruvataan kiinni. Samoin katsotaan vilkun Ahaa, tuolta tulee vilkku vasempaan, toinen niistä pinneistä maihin ja toinen täältä sisään siitä kohtaa, missä lukee turn left. Näin. Näin toimitaan kaikkien kytkimen kohdalla. Aina kytkimen toinen pinni maihin ja toinen sisään sieltä kohtaa, mistä löytyy kytkintä vastaava teksti. Eli nyt meillä alkaa olla melkein tämä moduli kytketty, ja nyt sitten me tarvitaan enää käyttösähköt. Tuo musta bio tuossa menee maihin, ja tuo punainen, tämän moduulin pääsyöttökaapeli, menee sitten kohden pääkytkintä. Mutta ennen kuin se kytketään sinne pääkytkimelle, niin siihen laitetaan väliin sulake. Ja se sulake mitoitetaan niin, että jos tämä moduli kuluttaa amperin virtaa, niin se sulakeen kuuluu kestää esimerkiksi kaksi amperia mutta tämän johtimen kuuluu kestää enemmän kuin se sulake. Tämä siksi, jos ajat ulos ja tuo johto menee jonnekin sinne metallin rungonvälin oikosulkuun, niin se sulake kestää vähemmän kuin tuo johto, eikä tuo johto syty palaamaan. Eli aina näin. Moduuli kuluttaa vaikka amperin, sulakeen pitää kestää enemmän kuin moduuli, ja johtimen pitää kestää enemmän kuin sulake. Noin. Ja nyt meillä on sitten enää kytkemättä datajohto. Eli tältä moduulilta viedään datajohto DAS-moduulille, etupään FSUlle FS ja takapään RSUlle. RS Tässä tapauksessa mulla on nyt vain kytketty yksi johto, ja tuo valkoinen johto, niin se on kytketty tuonne DAS RX-johtoon, ja se on viety tuosta tuonne mittariston takana, olevalle DAS-moduulille. Käydään sitä hetken päästä lisää lävitte, mutta muutama sana tuosta datajohdosta. Mä olen testannut tätä järjestelmää tuommoisella ihan tavallisella suojaamattomalla 10 metrin johtimella ja yrittänyt generoida sinne häiriötä, mutta en ole onnistunut, joten homma on kunnossa, vaikka siinä ei olisi, olisi minkään näköistä siltausta päällä. Mutta jos tuo, johto on, tuo veto on pitkä ja muutenkin ei päällä, että siinä tulee häiriötä, niin kannattaa käyttää siltattua datajohtoa, joka, joka kytketään niin, että se silti sukka, se suojaava sukka, häiriöltä suojava sukka, niin se vedetään maihin sieltä päästä mistä oletaan, että se häiriö voi indusoitua sinne johtimen. Jos esimerkiksi auton etupäässä on vaikka joku sytytysyksikkö, ja oletaan, että sieltä se häiriö voisi tulla tuon johtimeen, niin sieltä f suun päästä se silti vedetään maihin, mutta ei enää täältä. Aina vaan jommasta kummasta, ei koskaan molemmista. Näin. Nyt sitten mennään katsomaan tämä DAS-moduli. Tässä mun auton tapauksessa helpoin tapa tehdä tämä Dasmodulin asennus oli se, että luovuin siitä kotelosta ja kiinnitin tuon piirilevyn suoraan tuonne taustalevyyn tuollaisilla ruvitornella, jolloin nämä liittimet tässä jäävät avoimeksi. Ja johdot näistä liittimistä oli helpompi kytkeä tuonne. Tuossa alhaalla näkyvät sitten myös nuo kolme johtoa. Tuo punainen on se pääsyöttökaapeli ja sille sitten jälleen se sulake sinne pääkytkimelle. Mustaa maapiuha, ja tuo valkoinen on datapiuha, joka menee tänne MCUlle. Ja sitten kun tuo das on tuonne asennettu ja nuo johdot on kiinnitetty, ja etenkin jos tuo moduli on tuonne mittaristoalle piiloon niin kuin tässä, niin tässä vaiheessa on hyvä sitten tarkistaa, että kaikki on tähän asti tehty OK, ja me tehdään silleen nyt, että mä kytken tänne meidän demoautoon sähköt päälle, ja katsotaan, että täällä Master Control Unitissa, että siellä syttyy tuo vihreä valo, ja se kertoo, että käyttösähkö tulee ja se on ok. Sitten, että toi sininen valo vilkuttaa, joka kertoo, että data lähtee. Itse asiassa tämä moduuli, niin tämä lähettää kaikkien noiden 16 kytkimen eteenpäin 5 kertaa sekunnissa tai välittömästi, jos se kytkimen muuttuu joksikin toiseksi. Ja sitten me katsotaan täältä das modulilta että sielläkin palaa tuo vihreä valo, käyttösähkö tulee. Ja sitten, että tuo sininen valo palaa jatkuvasti, joka kertoo, että data on ok. Mikäli se ei palaisi, niin data ei tule ollenkaan. Tai jos se vilkkuu tai vilkahtelee, niin sitten siellä olisi jostain syystä häiriöitä. Ja silloin voidaan miettiä, että reititetäänkö tuo datajohto vähän jotain muuta kautta, viedään pois kauempaa häiriökyvystä johdosta, tai että käytetään sitä siltattua johtoa, mikä on helpoin ja silloin siltataan vaan omasta kummasta päästä silti. Ja oman pitää olla kunnossa. Ja nyt sitten seuraavaksi me tehdään pieni muutoksi mittaristoon, jolla on valmiit painamaan se paikoilleen. Mittariston vaatimista muutokset sen verran, että ne merkkivallat, joita das Moduli ohjaa, niin niiden vanat hehkulampupolttimot korvataan kirkkailla kolmen voltin suuntavilla ledellä niin, että ledin katodi eli miinus juotetaan samaan paikkaan, jossa oli polttimon aiemmin maa. Ja vastaavasti ADOD, eli plussa viedään sitten tuonne das Modulille sen ruvilittimen alle, joka vastaa kyseisestä merkkivalosta. Ja näin toimitaan jokaisen merkkivalon kohdalla. Mittaristot taustavalastuksen kanssa tein sellaisen poikkeuksen, että niiden vanhat hehkulamppupolttimot säilytetään. Osin siksi, että niitä on useita ja niiden kuorma on huomattavasti paljon suurempaa, mutta ennen kaikkea siksi, että tuolla keskikonsolissa mahdollisesti olevat muut mittaristot ja niiden taustavalot saadaan myös toimimaan. Eli näiden taustavalojen kanssa toimitaan siten, että tuolta das ja siellä olevalta 12 voltin ruvilittimeltä toimitaan jokaiselle polttimolle 12 voltin jännite. Ja vastaavasti näiden polttimoiden miinus niin se viedään sinne DAS-moduulille paikkaan ruvilitteen alle, jos lukee backlights. Eli sitä maajohtoa ei viedä auton runkoon. Eli silloin, kun tuo master control unit lähettää tiedon, että parkit päälle, niin silloin tuolla DAS-moduulilla oleva mosfetti maadoittaa sen piirin ja nuo syttyvät. Mitä tulee sitten kierroslukumittarin, öljynpainemerkkivaloihin ja näihin muihin, niin esimerkiksi kierroslukumittari ohjaa ohjan, Öljynpaine merkkivalo syttyy mahdollisesti öljykello maadoittaessa. Lataus, latauksen merkkivalo sitä hoitaa laturi. Lämpömittarille tieto tulee lämpöanturilta ja nopeusmittarille nopeusanturilta. Eli näitä ei kierretä tuolta lesvassin kautta turhaan. No nyt meillä alkaakin hommalle siinä vaiheessa, että tas moduli on tuonne asennettu. Mittarista on tehty tarvittavat muutokset. Ja sitten meillä on täällä tämä MCU, joka odottaa vaan sitä, että tulisi sähköt päälle. Niin laitetaan sähköt päälle ja katsotaan, kuinka homma toimii sitten meillä oli tuossa kytkimet, jotka kuvaa niitä vastaavia kytkimiä hallintalaitteella. sitten otan kuvaan toi mittaristo, sitten me katsotaan, mitä tapahtuu, kun mä painan tuon ensimmäisen kytkimen pohjan, eli se kytki maadottaa. Eli mitä siitä sitten tapahtuu. Ja siellä lähti vilkku vasempaa vilkuttaa automaattisesti. Ja se tekee sen siitä huolimatta, että mehän ei kytketty sitä vilkun sinne ollenkaan. Eli Lesfaisissa on siis sen rakennettu ohjelmallinen vilkku, joten tätä kärrelettä ei tarvitse sitten tässä systeemissä mukana kantaa. Seuraavan kytkimen laitoin vilkku oikealle. Kolmanteen kytkimen laitoin hätävilkut. Neljänteen kytkimeen on kytketty pitkät. Ja pitkien kohdalla täytyy sanoa se, että koska teillä on siellä auton keulalla todennäköisesti se julmettu lisävalopatteri, ja alue, että, että nuokin valot syttyvät sitten kisakäytössä samaan aikaan näiden pitkien kanssa, niin laittakaa sinne keskikonsolin yksi ylimääräinen kytkin. Ja sitten otatte tältä pitkin kytkimeltä harjoittavan johdon, viette tulla kytkimelle ja tältä kytkimeltä edelleen sinne MCUlle ja siellä ruvilitemen alla, jossa lukee Extra Lights. Tällöin, kun tuo kytkin on auki ja pitkät on päällä, niin ainoastaan auton pitkät palaa. Ja vastaavasti, kun tuo kytkin on alhaalla ja laitatte pitkät päälle, niin auton keulassa syttyvät pitkät ja kaikki lisävalot. Eli yhdellä kytkimellä voidaan hoitaa auton laillinen maantiekäyttö ja kisakäyttö. Viidentä kytkimellä laiton tuon SRS, eli airbagin. Sen kaverina voisi aivan hyvin olla myös APS. Eli tämä on ihan sillä ajatuksella, että jos menen tämän auton kanssa siviilikatsastuksen, haluan tehdä tästä katulaillisen, niin katsastus myös tulee hyvin tyytyväisesti, kun hän näkee, että tuo ja sitten APS-valo syttyy ja sammuu hetken kuluttua auton virtojen laittamisen jälkeen joka kertoo hänelle, että nuo modulit ovat kunnossa ja sen puolesta leiman voi antaa. Viimeiseksi tähän demon laiton tuon takasumuvalon. Se palaa tuossa ja silloin saman aikaan syttyisi siellä takana myös se takasumuvalo. Eli homma rokkaa kaikilta sen aivan mahtavasti. No nyt sitten varmaan moni ihmettelee, että miten se etupään tai takapään kytkennät sitten tehdään. mä teen tähän tällaisen nopean kytkennän, mikä kuvaa mitä etupäähän tulee. Niin käydään noin mokkulat sitten lävitte ja niiden kytkennät ihan yksitellä. Oletettavasti meidän kannattaa aloittaa tämä esittely tuosta FSUsta, eli Front Slave Unitista, joka on se yksikkö, joka kuuntelee tuolta MCUta, eli Master Control Unitista tulevia viestejä, ja laittaa noita lähtöjä päälle sitten käskyn mukaisesti. Ja toinen esiteltävä tässä on tuo PDU, eli Power Distribution Unit. Se pitää sisällään 12 kappaletta kertakäyttöisiä 5 amperin hitaita sulakkeita ja tarjoaa käyttösähköt kaikille näille Lesvassin etupään kytketyille osille ja moduleille. Tuo paksumpi johto tuossa on etupään pääsyöttökaapeli ja se menee sitten sinne pääkytkimelle ja siellä olevalle sulakkeelle. Sen sulakkeen koko pitää olla riittävä, jotta se kestää sen kuorman, jonka otatte tuolta PDUta. Ja jälleen johtimen pitää kestää enemmän kuin se sulake. Vastaavasti nuo punaiset äh, ohuimmat ohuemmat johdot, jotka lähtevät tuolta PDUn sisäiseltä 5 amperin sulakkeilta, niiden virran kesto pitää jälleen olla suurempi kuin tuo 5 amperia. Huomatkaa kuitenkin, ettei PDU itsessään kytke mitään. Se vain toimittaa tarvittavat 12 voltin jännitteet kaikille sitä tarvitseville toimilaitteille. Yksi näistä on FSU, jonka miinusjohto on tuo paksu musta tuossa. Sen pitää olla vähintään yhtä paksu kuin tuo PD on koska se sitä kautta FSU saa maansa, mutta myös maadoittaa sen kuorman, joka toimitetaan tuon PDUn kautta noille toimilaitteille. Valkoinen johto vastaavasti FSUlla FS on se datajohto, mutta käyttäkää siellä sitä sildattua johtoa. Tästä onkin sitten hyvä mennä siihen, että miten tuo esimerkiksi yksi polttimo tuolta kytketään. Niin, PDUlta viedään tälle polttimolle tuo 12 voltin jännite, Eli sehän on suojattu silloin 5 amperin sulakella Ja sitten sieltä polttimulta tuodaan maajohto FSUlle sen rivilittimen alle, joka koskee sitä sen polttimon kytkentää. Näin toiminta jokaisen polttimon kohdalla. Pissapojan kohdalla menetellään siten, että jälleen tuolta PDUta viedään pissapojalla plus 12 voltin jännitteensä. Ja sitten maajohto palautetaan FSUlle sen riviliittimen alle, joka vastaa siitä asiasta. Samoin PDU-ta menee relay-yksikölle oma 12 voltin jännitteensä. Se antaa keloille tarvittavan virran releille vetään ja rele saadaan vetämään, kun sieltä releyksiköltä tuodaan vastaava musta johto tuonne FSUlle. Eli FSU toimii erilaisena kytkimenä. Se vain maadottaa noita maajohtoja maihin, jolloin lamput syttyy tai pissapoika ruuttaa vettä. Kolmantena esiteltävänä meillä on tässä tämä RU, eli Relay Unit, joka on 2-30 amperin releen releyksikkö. Sitä käytetään ajoja ja lisävalojen kytkemiseksi, eli tapauksiin, jossa tuo fs tai rs 2 amperin lähtö ei enää riitä. Releyksikön kytkennästä sen verran, että tuo paksumpi punainen johto tuossa, niin se menee pääkytkimelle ja siellä olevalle sulakkeelle. Ja sen sulakkeen mitoitatte jälleen kerran niin, että se kestää enemmän kuin se kuorma, jonka tuolta releeltä otatte. Ja vastaavasti tuo johto tuossa, niin se kestää enemmän kuin se sulake. Mikäli kytkisitte sinne tuon toisenkin releen, niin jälleen kerran sinnekin tuodaan oma pääsyottokapeli ja siellä on taas sulake. Ja sitten sieltä releen toisesta päästä, joka tässä on nyt kuva tuo punainen haarottuva paksujohto, niin toinen niistä vietäisiin esimerkiksi pitkien ajovalon oikealle polttimalle, toinen vasemmalle. Ja sitten toisesta relestä lyhyen oikea vasen. Eli yhdellä tällaisella relepaketilla voidaan hoitaa auton pitkät ja lyhyet ajovalot. Huomatkaa, että mikäli käytätte Lesweissin yhteydessä omia releitänne, niin sen releen vetokäymiin väliin on aina laitettava suojadiodi tai käytettävä sellaisia releitä, joissa se on jo sisäänrakennettuna. Pyykkijöiden kohdalla teidän kannattaa ottaa talteen se alkuperäinen rele, koska se todennäköisesti pitäisi sisällään toiminnon, joka palauttaa ne pyykkijät alkuasennetonsa. Eli täältä PDUta, viette todennäköisesti sille releelle sen 12 voltin jännitteen, ja sitten mustaa maadottavaa johtoa pitkin, silloin se komento, milloin pyyhkeiden pitää pyyhkiä. Sen tarkempaa en osaa tässä sanoa, koska en tiedä millainen relle siellä pyyhkiöillä on varustettuna, mutta noilla kahdella johdolla sen pitäisi onnistua. Ja sitten kun noissa kytken osalla päästy siihen vaiheeseen, että sähköt voidaan laittaa päälle, niin ensimmäinen tehtävä on katsoa, että siellä syttyy se vihreä ledi, eli sähköt tulee. Ja niin FSU kuin r siellä on kaksi sinistä lediä. Molemmien kohdalla on teksti FSU tai RSU. Eli jos tämä on on niin silloin kun laitatte sähköt päälle, niin FSU kohdalla oleva ledi syttyy ja alkaa vilkkumaan, jos kaikki on kunnossa. Mikäli se palaa jatkuvasti, niin se kertoo, että data ei tule tai datajohtoa ei mahdollisesti ole vielä kiinnitetty. Edelleen, jos se viereinen ledi, tässä tapauksessa FSU kohdalla RSU ledi, vilkahtelee, niin se kertoo, että joukossa on häiriöitä. Ja tähän kytketöiden loppu on hyvä kertoa sitten noista takapään kytkenöistä, että ne tehdään aivan samalla tavalla kuin nämä etupäänkin. pois lukeen, että noita releyksiköitä ei tarvitse asentaa, koska ei siellä ole oikeastaan mitään sellaista kormaa vievää tavaraa. Aivan samalla tavalla kuin tämä etupääkin. Ei sen kummallisempaa. Aika helppo ja suoraviivasta. No nyt me ollaan sitten pikkuhiljaa käyty koko tämä paketti lävittä. Ja ihan tähän esittelyyn loppuun mä ajattelin vielä sen verran sanoa, että mun tavoite oli Suunnitellaan rallioton kilpakäyttöä, on mahdollisimman kevyt, yksinkertainen ja turvallinen toissijaisesti sähköjen sähköjärjestelmä. Silleen, että se ohjaan hoitaa omaa hommaansa ja sitten lesvaisi näitä muita. Mielestäni mä tässä aika hyvin. Punnistin tuossa noiden moduulin yhtiölaskaton painon ja se on aika tarkalleen puolitoista kiloa. Ja sitten kun tuo jossain kohtaa mä olen saanut kaikki johdot on vedettyä, niin mä oletan, että kokonaispaino noille johdolle ja moduleille ja alle kolmen kiloa. Varmaan aika paljon. Eli jos sitä verrataan siihen alkuperäiseen johtohässäkään, niin uh, painosäästö tulee varmaan jotain toista kiloa. Ja sitten oletettavasti teillä tulee jotain juttuja mieleen, esimerkiksi tuon mittariston osalta, että menisikö siihen mun autoon, niin Muistakaa, että nämä on ohjelmoitavia moduleita. FSUsta voidaan tehdä sinne DASin tilalle tämmöinen DSU, eli DAS Slave Unit, joka sitten esimerkiksi ohjaa ledien sijasta ihan näitä hekulan jos niin haluatte. Ja muutenkin. Total Robotiksi sivulta löytyy mun yhteistiedot. Ei muuta kuin luuria, ja soittamaan ja ollaan yhteyksessä. Kiitoksia ja moi! Do it, you gotta keep on moving, yes I